Moi vaan kaikille, meikällä on pelaajaisyysi. Tänään me pelataan Egg Warsia taas ja yhden tyypin kaa Ville. Tai siis Ville pelaa. Menkää tilaa Ville pelaa kanava. Ja niin. Tuut sä tähän lobbyyn siis, tää 10. Mä oon jo, ja moro vaan. Missä oot? Olen keskellä lobbyä tällä hetkellä suurin piirtein. Joo, siinä. Mennäänkö Candy? Aina Candy. No, Candy on aika hyvä, joten mennään Candy. Eikö ei mennä, vaan mennä siviiliin. Joo. Täällä yhdessä on 6. Ei mennä siihen. Mennään tähän. Okei, joo, mä tiedän kun... Mennään Light Blue, koska se on hieno väri. Se on ehkä parhain nyt tästä. Se on tietenkin tää sarja se, että alkaakohan se koskaan. Kyllä se alkaa. Mä leikkaan tän kohdan, joten tästä kestää joku 2000 years, joten niin. Nyt mä laitoin Ville ton 2000 years later. Tiedätkö sen? Laitoinko sen katki, se video nyt? Joo, mä laitoin sen semmoiseksi pauseksi. Sitten mä laitan 2000 years later. Mä laitan sillä. Mennään oranssiin, koska mä haluan ton Nobon kanssa olla tiimi. Miten sä näet, että se on Nobo? Koska se on ensinnäkin Alex-skininen. Ei siinä ole mitään väliä, mikä skini. Mä ainakin Light Blue, se on hieno väri. Ja joo, sittenkin sä menet sitten vielä Light Blue:hun. Mitä sä syöt? Taas niitä chipsiä, kun me pelattiin myös ennenkin. Taas sama. Jep, no niin hyvin. Ja silloin kun me ollaan tehty se video, niin mä en aio sitä heti laittaa, mutta editoida sitä. Sä oot unsubannut mut. Minkä on? Heti kun sä... Eli jos mä tilaan tältä kanavalta, niin sit sulla on tässä 70 tilaajaa. Voit tehdä sen